Minä olen Leo Kohonen, valmentanut Launeen yhteislyseon koripallojoukkueita. Ja pääasiassa tyttöjen kanssa on saavutettu aika hyviä tuloksia. 11 mahdollisesta voitimme 7 vuonna kultamitalin ja 2 vuonna hopeita ja loput oli pronssia. Ja sitten oppikoulu aika päättyi ja peruskoulun laki astui voimaan, jolloin myöskin oppikoulu koripallo loppui kokonaan. Pelimatkalla tapahtui monia hauskoja juttuja. Hauskinta ei ollut se, että jouduin huoltajana maksamaan kaikki automatkat Joensuuhun ja niin edelleen vaan. Mutta kerran pelattiin Pohjoismaiden mestaruudesta koripalloa. Matkustettiin junalla pelipaikalle ja kun peli alkoi, niin siellä oli 2 ihmistä ja ihmetteli, miten Pohjoismaiden mestaruusotteluun ei ole lippuja myyty ollenkaan. Siellä olikin 2 ruotsalainen tuomari ja suomalainen tuomari, mutta suomalainen tuomari oli jotenkin Suomen vastainen niin, että aina kun meillä pelaajat pääsi hyvin tilanteeseen, ilmoitettiin, että askelvirhe tai normaali virhe tai vaikka mitä. Ja peli päättyi 31-30. Meidän pelit päättyi hyvin usein lähelle 100, joten tämä oli melkoinen poikkeus. Sitten tulee mieleen, meillä oli pelaaja, joka nyt oli sieltä heikommasta päästä. Ja päätimme kerran, että tämä nyt saa Niemisen tyttö kaikki syötöt ja saa tehdä koreja. Ja tämä päätettiin linja-autossa matkalla pelipaikalle ja sen jälkeen tämä tyttö, josta kutsuttiin Tiltaksi. Kaikki syötti aina Tiltalle, hän mennessä tukehtuu niihin syöttöihin, mutta taisi hän saada yli 30 pistettä. Vaikka hän tavallisesti pelissä niin oli vaan kentällä muodon vuoksi, teki pinnan ja 2. Ja sitten seuraava peli, kun tuli, niin vastustaja luki lehdestä, että tämä Tiltanieminen on tehnyt yli 30 pistettä. Että se pitää pistää korvan taakse ja pantiin 2 parasta pelaajaa pitämään Tiltaa, jolloin meidän varsinaiset pelaajat jäivät huonommille vartioinnille ja satanen meni taas rikki niin kuin monta kertaa. Sitten mainitsen vielä erikseen, että meillä oli Marjatta Pusa, paras pelaajamme, joka teki yhdessä ottelussa 67 pistettä. Ja Suomen ennätys taisi olla myöskin koriennätys 164 pistettä ja siihen aikaan ei ollut 3 pisteen heittoja.